Tomi Tossavainen kansallisesta audiovisuaalisesta instituutista tässä, moikka. Peliviikkoa vietetään tällä viikolla Suomessa jo 13 kertaa, mutta mikä on peliviikko ja miksi sitä vietetään ja kenelle peliviikko on suunnattu, niin katsotaan tässä videossa vähän vastauksia siihen ja moniin muihin kysymyksiin. Peliviikon juuret löytyy tuolta 16 vuoden takaa Yhdysvalloista, missä kaksi aktiivista kirjastolaista, Jenny Luin ja Scott Nicholson, yritti tehdä Guinnessin ennätystä pelaamalla samaan aikaan samaa peliä mahdollisimman monessa kirjastossa. Vaikka toi Guinnessin ennätys jäi saamatta, niin siitä syntyi tämmöinen pelikulttuuria juhlistava National Game Day, missä ajatuksena oli, että lautapelit ja muut pelit tois asiakkaita kirjastoihin. Heti seuraavana vuonna pohjoismaisissa kirjastoissa osallistuttiin myös tähän, että vietettiin pohjoismaista pelipäivää, ja tässä oli mukana jo suomalaisia kirjastoja myös. Vuonna 2011 valtion elokuvatarkastamo otti koordinoitavakseen tämän kansallisen pelipäivän, sillä pelipäivä tarjosi hirveän hyvän mahdollisuuden tiedottaa vuoden 2012 alussa voimaan tulevasta uudesta kuvaohjelmalaista ja siitä, että pelien ikärajat muuttuisi suosituksista sitoviksi ikärajoiksi. Ja kun valtion elokuvatarkastamosta seuraavana vuonna 2012 tuli mediakasvatus- ja kuvaohjelmakeskus, niin tälle uudelle virastolle tuli lakisääteinen tehtävä edistää mediakasvatusta. Ja pelipäivä ja peleihin liittyvä mediakasvatus oli aika luonteva osa uuden viraston toimintaa, joten tätä pelipäivän koordinointia jatkettiin. Vuonna 2012 perustettiin myös pelikasvattajien verkosto. Ja tässä verkostossa koettiin, että kasvattajat tarvitsevat tietoa pelaamiseen liittyvistä kysymyksistä. Ja pelipäivä nähtiin aika hyvänä tapana saattaa sekä vanhemmat että lapset niin sanotusti neutraalilla maaperällä pelien äärelle keskustelemaan pelaamisesta ja niihin liittymistä kysymyksistä. Alun perin tämä pelipäivä sijoittui lauantaille, mutta aika pian se nähtiin riittämättömäksi, ja sitten 2016 pelipäivästä tuli virallisesti peliviikko. Ja tämä kansainvälinen pelipäivä myös seuraavana vuonna laajeni viikoksi, ja vuonna 2022 marraskuusta on tullut pelikansainvälinen pelien kuukausi. Peliviikolla on alusta asti ollut kaksi selkeää tämmöistä pelipäätavoitetta. Ensimmäinen on lisätä ja monipuolistaa pelaamisesta käytävää keskustelua, niin kodeissa kuin sitten mediassakin. Ja toinen on, että vähennetään pelaamiseen ja pelaajiin kohdistuvia ennakkoluuloja ja lisätään tietoperustaisuutta. Syy näihin tavoitteisiin löytyy vuosituhannen alun mediakeskusteluissa, joissa toisaalta korostui huoli nuorten peliriippuvuudesta ja pelien väkivaltaisuudesta, ja toisaalta sitten tämä pelialan menestyksen hehkuttaminen. Tästä keskustelusta kuitenkin puuttu tämmöiset harmaan sävyt, ja pelimedioiden ulkopuolella ei juuri puhuttu esimerkiksi pelialan tekijöistä tai niissä kerrotuista tarinoista tai pelintekoprosesseista. Et haluttiin laajentaa myös tätä ajatusta siitä, että mitä on pelikulttuuri. Pelikasvattajien verkosto ja peliviikko on aika onnistuneesti jo yli vuosikymmenen ajan onnistunut moninaistamaan tai laajentamaan tätä keskustelukulttuuria. Peliviikon tärkein viesti kasvattajille on se, että perehdytään pelikulttuuriin, joka on kuitenkin tällä hetkellä tosi merkittävä osa kasvatettavien elämää, lasten ja nuorten erityisesti. Pelaajille taas se tärkein viesti on siinä, että siinä niin ihanassa pelikulttuurissa ja peleissä voi olla myös semmoisia negatiivisia ilmiöitä, joihin voi ja tulee puuttua. Tarkoituksena on rakentaa yhdessä positiivista pelikulttuuria ja pelata. Kansallinen audiovisuaalinen instituutti koordinoi tätä peliviikkoa, mutta varsinaisia tapahtumia on järjestänyt vuosien aikana satoja eri suomalaisia organisaatioita, kuten kirjastoja ja nuorisotaloja, seurakuntia, oppilaitoksia, museoita, järjestöjä, yrityksiä. Valtaosa näistä tapahtumista on maksuttamia, jotkut maksaa, mutta siitä on aina selkeästi tieto sitten esimerkiksi peliviikon sivuilla. Peliviikon tapahtumissa käy vuosittain jopa kymmeniä tuhansia suomalaisia, ja näitä tapahtumia järjestetään kaiken ikäisille. Peliviikon tapahtumajärjestäjät saa itse valita sen oman kohderyhmänsä, esimerkiksi vaikka oman oppilaitoksen opiskelijoita. Kaikista tapahtumakävijöistä meillä on kävijäselvitysten mukaan noin kolmasosa aikuisia ja kaksi kolmasosa on lapsia ja nuoria. Aikuisille suunnatut tapahtumat on esimerkiksi keskustelutilaisuuksia, roolipelejä, elektronisen urheilun turnauksia tai lähetyksiä, tai vaikka sitten tämmöisiä ammattilaisille suunnattuja koulutuksia, vaikka ongelmallisesta pelaamisesta.
Lasten ja nuorten tapahtumissa korostuu erityisesti digitaalinen pelaaminen ja erilaiset teemotetut tapahtumat, esimerkiksi Halloweeniin kytketyt pelitapahtumat. Tänä vuonna vietetään jo peliviikon 13 vuotta, ja tämän juhlavuoden kunniaksi meillä on erityisesti epäonnistuminen ja lupa epäonnistua teemana. Pelaaminen perustuu sille, että niissä epäonnistutaan jatkuvasti, kunnes opitaan pelaamaan. Se voi opettaa sietämään sitä epäonnistumisen tunnetta, palautumaan pettymyksistä, ja toisaalta pelaaminen myös kehittää luovaa ongelmanratkaisua, eli sellaisia ominaisuuksia, joista on apua työelämässä ja jatkuvasti muuttumassa maailmassa. Tämä lupa epäonnistuu koskee myös aikuisia ja kasvattajia. Sullakin on lupa kokeilla asioiden tekemistä toisella tavalla ja epäonnistua siinä. Ja sitten yrittää myöhemmin uudestaan. Mä ehkä haastaisinkin siihen, että mitä jos lähtisit kokeilemaan jotain nyt jo tällä peliviikolla. Jos oot innostunut lähteä mukaan rakentamaan positiivista pelikulttuuria, niin, ja kuulla ehkä lisää pelikulttuurin edistämisestä ja pelikasvatuksesta, niin mä suosittelen tilaamaan pelikasvatuksen uutiskirjeen. Nämä aiemmat uutiskirjeet löytyy myös tuolta pelikasvatus.fi-sivustolta, jos haluaa katsoa, että mitä aiemmin on keskusteltu. Peliviikon tapahtumia löytyy Peliviikon sivulta osoitteesta peliviikko.fi, ja Facebookista löytyy myös Peliviikon Facebook-sivu. Jos olette Facebookissa, niin suosittelen myös liittymään pelikasvattajien verkoston Facebook-ryhmään. Pelikasvattajien verkostolla on myös Discord-palvelin, jonne voi liittyä ja keskustella sitten reaaliaikaisemmin muiden pelikasvattajien kanssa. Peliviikon aikana pyörii Peliviikko Live-lähetys, joka kokoo pelikasvattajien verkoston jäsenten tuottamaa videosisältöä. Sä voit seurata tätä lähetystä Peliviikon Twitch-kanavalla ja sä voit myös pistää sen pyörimään julkiseen tilaan asiakkaiden iloksi. Mä toivotan teille erittäin hauskaa ja myös haastavaa peliviikkoa.